Hei vaan kaikille minunkin puolesta. Mä oon Tarja Heponiemi tosiaan THL:stä ja edustan KOPE-hanketta. Ja KOPE-hanke lähettää teille kaikille nyt kovasti terveisiä. Ja mä puhun tänään nyt lyhyesti tosiaan sote-sektorin digitalisaatiosta. Ensin vähän, että miten se etenee ja mitä ammattilaiset on siitä mieltä ja minkälaisia työn murrosta se herättää niin kuin ammattilaisissa. Ja sitten puhutaan hiukan digiosaamisesta, koulutustarpeista ja muuttuvista osaamistarpeista. Eli voisi niin kuin kuvitella, että nykyään kaikki tehdään jo digitaalisesti, mutta asia ei ihan näin ole, että mäkin olin aika yllättynyt näistä tuloksista. Eli tässä näkyy terveydenhuollon tiedon vaihto, niin tuossa punaisilla on niin kuin noi, ensin näkyy tämmöiset vuonna 2010, kuinka paljon on tietoa vaihdettu pääasiassa digitaalisesti vai pääasiassa paperilla, niin näkyy, että vuonna 2010 yli puolet, 64% tiedonvaihdosta tehtiin vielä paperisesti. Tämä oli aika yllättävää. Ja sitten 2014 50-50, eli tässä oli niin kuin sitten mentiin jo siinä. Ja sitten vuonna 2017 tämä kysymys on hieman erilainen, joten nämä ei ole ihan täysin vertautuvissa, koska tässä kysytään nyt ei pääasiassa vai enemmän, kumpaa käytetään enemmän. Eli tässä näkyy, eli 2017 niin jo 82% käyttää enemmän digitaalista tiedonvaihtoa kuin paperisesti. Mutta melkein joka viides vastasi, että enemmän paperista, mikä lienee aika yllättävää. Ja varsinkin tässä näkyy, sitten tuossa alempana on noita, että millä sektorilla, niin terveysasemilla paperia käytetään nykyään jo todella vähän. Ja kyllä mä uskoisin, että nyt on kanta ja kaikki muut mahdollisuudet, että tämä tulee nyt aika radikaalisti muuttuun, että toivottavasti me saadaan tehtyä seuraava kysely niin kuin sitten 3 vuoden päästä, niin musta tuntuu, että tulokset on hyvin eriä. Ja nämä kaikki tulokset, mitä mä nyt esitän, on tosiaan julkaisuja, jotka on tehty KOPE-hankkeessa, ja nämä on hyvin erilaisista kyselyistä tai haastatteluista nämä tulokset, että tässä on hyvin monenlaista materiaalia. Ja sitten kun mietitään tosiaan näitä vaikutuksia ammattilaisille, niin tässä näkyy lääkärien arvioima niin kuin luotettavuus, helppokäyttöisyys ja kuinka hyvin nämä tietojärjestelmät antaa tarvittavat tiedot. Ja tässä näkyy 3. on tässä nyt semmoinen keskiarvo, eli en ole samaa mieltä enkä oikein eri mieltäkään. Niin tässä näkyy, että ei nämä kauhean korkeita ole ja eikä nämä ole hirveästi muuttunut, että tämä luotettavuus on mennyt hiukkasen alaspäin, mutta ei niin kuin mitenkään suuresti. Ja sitten helppokäyttöisyys ja tarvittavat tiedot on varsinkin vuosien 2010 ja 2014 välillä mennyt selvästi alaspäin, mutta nyt se on saatu niin kuin pysähtymään tämä kehitys, ja se on nyt niin kuin suhtkot samalla tasolla 2017 kuin 2014, mutta kuitenkin selvästi alle tämän keskiverron, eli todella aika alhainen. Ja sitten kun myöskin on arvioitu, että lääkärit on arvioinut kouluarvosanan näille potilastietojärjestelmille, niin sekin on ollut viimeksi 6 ja 7 välillä, olisiko se 6-6 se kaikkien keskiarvo, niin ei se ainakaan, jos koululainen saa 6 ja 7 välillä arvosanoja, niin ei sitä kauhean hyvänä käsittääkseni pidetä. Eli sanottaisiinko näin, että paljon on kritiikkiä näitä tietojärjestelmiä kohtaan. Ja sitten kun mietitään, että mitä se sitten aiheuttaa lääkäreissä, millaista työkokemusta se sitten aiheuttaa, niin tässä nähdään lääkärien tietojärjestelmiin liittyvä stressi. Tämä on nyt tämmöinen stressi, mikä meillä on tutkimuksessa noussut esiin. Ennen oli tämmöisiä perinteisiä stressitekijöitä lääkäreillä, kun kiirettä ja potilaisiin liittyvää rasitusta ja tämmöisiä asioita. Mutta nyt on noussut vuosi vuodelta yhdeksi korkeimmaksi, eli korkein stressitekijä, tämä tietojärjestelmästressi. Eikä varmaan vaan lääkäreillä, ehkä meillä kaikilla. Tiedätte kyllä, kaikki varmaan tuntee. Ja tässä on nyt vuosi 2006, 2010, 2015, ja tässä näkyy, että ylöspäin mennään koko ajan. Ja sitten, mutta mielenkiintoista tässä ja positiivista on se, että sairaalathan on niin kuin perinteisesti ollut se, missä tämä stressi on ollut korkeinta, mutta vuoden 2010 ja 2015 välillä se on saatu pysäytetyksi. Eli hyvä sinne, että jotain positiivistakin tässä on, mutta nousee vaan, katsotaan miten seuraavalla kerralla, jossakin vaiheessahan sen on niin kuin pysähdyttävä ehdottomasti. Mutta tämä kertoo just tästä edellisestä diasta, eli luotettavuusasioita, helppokäytöisyysasioita, niitä ei vaan ole saatu kuntoon.
Ja sitten jos ajatellaan, mitkä on niitä tekijöitä, jotka sitten tätä tietojärjestelmäressiin tai tietojärjestelmästressiä aiheuttaa. Miksi se aiheuttaa stressiä? No kaikilla meillä on vastauksia tähän asiaan, mutta meillä on ollut tämmöiset fokusryhmät, sote-ammattilaisille on niinku näitä asioita käyty läpi, niin nämä tekniset ongelmat, ne totta kai stressaa, käyttökatkokset, ei toimi, ei saa auki ja kaikki muut tämmöiset ongelmat. Ja sitten juuri tämä helppokäyttöisyys tai sanottaisiinko sen puute, kun ne on kauhean vaikeita käyttää, niin totta kai se on tosi inhottava. Ja sitten nähdään myöskin, että ne voi vaarantaa potilasturvallisuuden. Ja sitten on nämä yhteistyöhön liittyvät tekijät, organisaation välinen yhteistyö, sisäinen yhteistyö. Sitten koetaan, että ei ole palautteenantomahdollisuuksia. Eli saattaa olla mahdollisuus antaa palautetta, mutta sillä ei ole mitään merkitystä. Ja sitten nähdään, että osaaminen, osaamisvajeet ja koulutus ei ole kohdallaan. Eli nämä on niinku tämmöiset asiat. Koetaan, ettei niinku ole se omakaan osaaminen kohdallaan. Ja sitten jos mietitään tätä osaamista, niin sitten on kysytty sote-henkilökunnalla, toisella puolella on ammattilaiset ja toisella puolella on esimiehet, niin heidän osaamistaan. Ja tässä näkyy, että kun tämä on arvioitu 1-4, niin ammattilaiset kyllä kun kysytään osaamista, niin pitää sitä aika korkeana. Että tämä ei ehkä ole ihan realistista. Ja esimerkiksi näillä ammattilaisilla ei ole paljon eroa näissä. Tämä omien työprosessien uudelleen suunnittelu ja käyttöönoton edistäminen, mutta kaikki oli todella korkealla tasolla. Ja esimiehillä sitten eniten käyttöönottoa oli suunnittelussa, niin kehitettävä oli käyttöönoton suunnittelusta ja sähköisten palvelujen viestimisessä asiakkaille. Ja sitten tästä koulutuksesta, niin kolmas osa hoitajista koki, että ei ole saanut tarpeeksi tämmöistä työprosessikoulutusta liittyen näihin IT-asioihin. Ja sitten kun verrattiin, että ne, jotka on todella tyytyväisiä on sitä mieltä, että on saanut todellakin tarpeeksi tätä koulutusta, niin heidän myöskin IT-osaaminen oli korkeampi. Ja sitten me oltiin tämmöisessä kansainvälisessä Medical Informatics, eli tämmöisessä konferenssissa, ja sieltä asiantuntijoita ja tutkijoilta kysyttiin, että mitkä on nyt niitä osaamistarpeita, mitä tämä uusi digitalisaatio tuo. Niin motivointi, eli sote-henkilökunnan pitää kyetä motivoimaan näitä ihmisiä ottamaan vastuuta hoidostansa. Ja sitten yhteistyö, enää ei asiantuntijat ole tämmöisessä korkeassa tornissaan niin kuin niitä auktoriteettihahmoja, vaan he on coacheja, he tekevät yhteistyötä tässä asiassa niin kuin potilaan kanssa, että se suhdehan on muuttunut voimakkaasti. Ja potilaan pitää arvioida, sote-ammattilaisten pitää arvioida, että millä tasolla se asiakas, joka siinä on, pystyykö hän hyötyä näistä digitaalisista asioista vai tarvitseeko hän niin kuin enemmän. Tämä syrjäytymisvaarahan on tässä todella suuri. Niin tämä on niin kuin sellainen taito, mikä pitää nähdä, eikä vaan heti arvioida, että tee se näin, tee digitaalisesti nää ja sitten ihmiset putoaa. Ja sitten totta kai tulkintataitoja tarvitaan lisää. Ja sitten ratkaisuehdotuksia ja johtopäätöksiä. Eli tämä asiakkaan uusi rooli, se tulee muuttumaan todella suuresti ja se haastaa ammattilaiset, koulutus, työn uudelleenjärjestely ja muita mahdollisia ratkaisuehdotuksia. Ja sitten tämä käytettävyys stressitekijänä. Tuntuu, että ei sille tehdä mitään, organisaation pitäisi pystyä tilaajana osata vaatia parempaa käytettävyyttä. Eli tässä nyt näille tietojärjestelmätoimittajille ja organisaation johdolle, että vaatikaa. Ja sitten tämä ohjelmien yhteentoimistus. Toimivuus on ratkaiseva tekijä tiedonkululle ja yhteistyölle. Kantaja e-resepti on tosi paljon tehnyt hyvää ja me odotetaan, että sieltä tulee paljon hyvää. Ja esimerkiksi ammattilaiset on monesti sitä mieltä, että e-resepti on tosi toimiva. Mutta tutkimusta pitää jatkaa, että tiedetään, miten tämä asia etenee. Ja sitten koulutusta tarvitaan ja varsinkin vanhemmille, jotka ei ole tämmöisiä diginatiiveja. Ja kiitos teille kaikille ja paljon lisää tuloksia löytyy meidän Kope-hankkeen sivuilta www.stnkope.fi ja Kopen Twitteristä ja minun Twitteristä myöskin twiittaan aina näistä meidän tuloksista. Kiitos kaikille. Kiitos paljon Tarja.